Minä olen Miska Salakka, sukupuolimoninaisuuden osaamiskeskuksen palveluohjaaja. Koulutan marraskuussa aiheesta transihmisyys ja häpeä. Kuinka tukea häpeästä vapautumista? Transihmisyyteen voi liittyä voimakkaita, varhaisiakin häpeäkokemuksia, jotka juontavat juurensa muun muassa sukupuolinormeista ja transihmisyyteen liittyvistä kielteisistä ennakkoluuloista. Yksilön kasvu omaksi autenttiseksi itsekseen voi vaatia häpeän käsittelemistä ammattilaisen kanssa. Koulutuksessa syvennymme siihen, kuinka ammattilainen voi sensitiivisesti tukea asiakasta häpeän käsittelemisessä. Koulutus on suunnattu sosiaali-, terveys- ja kasvatusalan ammattilaisille sekä näiden alojen opiskelijoille. Tervetuloa mukaan!